Minä seetiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita. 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 Minä seetiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita.
latteoita. Minä seetiskaan astioita ja luutalla lakasen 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 latteoita. Minä
tiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita. Minä tiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita. Minä tiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita. Minä tiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita. Minä tiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita. Minä tiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita.